Ärsyttää ihan sikana. Sanna jonotti 3 tuntia perjantain terveyskeskuksessa. Suomi on pärjännyt viime vuosina hyvin kansainvälisessä hyvinvointivertailuissa, mutta se menestys on sulamassa. Köyhät sairastaa jonoissa ja rikkaat käy yksityislääkärillä. Käy sääliksi paitsi Sannaa ja asiakkaita yleensä, myös henkilökuntaa. Noitten jonojen paineen alla täytyy olla ikävä työskennellä. Yksityisellä sektorilla tuloksellisuus on parantunut vuosittain useita prosentteja, kun kunnallisella siitä on menetetty saman verran. Työntekijät kyllä tekevät parhaansa, mutta järjestelmässä on vikaa. Julkinen palvelutuotanto kannattaa avata markkinoille, jotta parhaat käytännöt valtaavat alaa ja ihmiset saisivat nopeammin vaikuttavampaa hoitoa. Liikenneministerin luona käytiin vääntämässä Uudenmaan liikennemäärärahoja. Kyllä siellä pitäisi olla rahaa, missä ihmisetkin on. Ei kannata tehdä siltarumpuja pitkin maakuntia. On hullua rakentaa rata yli 300 miljoonalla ja sitten junat eivät kulje, kun Uudenmaan varoja siirretään muualle uusien ratojen tekemiseen. Yhteisillä verovaroilla rakennettavia tie- ja ratahankkeita ei pidä toteuttaa poliittisin sopimuksin, vaan harkittujen laskelmien perusteella. Terveelliset elämäntavat on paitsi henkilökohtaisesti aika hieno juttu, niin myöskin kansantaloudellisesti järkevää. Tiina, mun mielestä koululiikuntaa voisi olla tunti päivässä, että lapset oppii luonnostaan liikkumaan ja liikunnasta tulee koko elämän läpikantava elämäntapa. Suomalaiset lihovat kovaa vauhtia ja sitä mukaan murenee ihmisten terveys ja hyvinvointi. Perässä sulaa julkinen talous. Kouluissa päivittäisen liikunnan lisäksi ruokailun ohjausta pitää lisätä ja ruokailun pitää tapahtua oikea-aikaisesti. Kaikki lähtee kuitenkin siitä, että välitetään toisesta. Kari Järvenpää. Tekemällä tapahtuu. Tartu toimeen Karin kanssa. Äänestä ekspertti eduskuntaan. karieduskuntaan.fi. Sitten Esopupu asettui pikkupupun viereen ja kuiskasi hymyillen. Minä rakastan sinua niin paljon, kuin täältä on matkaa kuuhun. Ja takaisin. Hyvää yötä.